Minä kyllä tiedän, ketä sinä ajattelet. Minullekin tuli ne ikävät muistot mieleen, kun piti puhua siitä. Mä kaipaan Heidiä vieläkin. Mä en välillä jäätä selvittämättömiä asioita. Mun ei olisi pitänyt jättää sitä yksin teltta, nyt kaikki voisi olla toisin. Mun ja Heidin välillä oli kyllä tosiaan jotain. Joskus tuntui, että Heidi voisi olla vielä elossakin. Eihän se ruumistakaan koskaan löydetty. Niin. Mä en ole vieläkään päässyt yli Heidistä, vaikka sitä on kulunut jo 2 vuotta. Onhan mua nykyään Mirkukin, mutta ei kukaan voi korvata Heidiä. Mä näen Heidistä vielä usein untakin ja toivon, että se palaisi. Joo. Kaikki kirvessyyrin muistot on palannut mieleen, kun tultiin tänne metsään. Kai tää paikka siitä nyt jotenkin sitten muistuttaa. Mä kaipaan vieläkin niitä hetkiä Heidin kanssa, mutta kai ne joskus sentään periksi antaa. Ei tää on painanut mua pitkä, oli hyvä jutella tästä sun kanssa. Juu, ei mitään. Vaatullo! Ei tule huono. No, helvetti humalassa. Ajattelin mennä uimaan. Oliko rankka yö? No, ihan tavallinen. Muuten, eikö se pitää aina polta pilli? Olisiko sulla yhtä? Mari, Eki, ootteko te kunnossa? Joo. Hei, Aska, sähkökkä. Se on varmaan tuo sulakeppauks lähtenyt päämuunteelta. Niin käy aina pari kertaa kyseessä. Mitäs me nyt tehdään? Minä haluaisin vielä illalla katsoa telekkaria ja ei tulla sisällä näy nyt lukkeessa akuankkaakaan. No minun pitää lähteä sinne mopolla käymään vaihtamassa. Se on tuolla parin kilsan päässä. Jeps. Mä lähden uimaan. Okei. Okay. Yes.
Pete, voitaisko me jutella? Mulla olisi sun vähän asiaa. Mitä se nyt taas? Jutellaan vaan, haetaan se sama astia mekistä. Lepakota joka puolella! Päivä. Olin menossa tuonne päämunteelle vaihtamaan sulaketta, kun sähköt kaksi. Eikä sullekin käynyt samalla tavalla. Aika hyviä ilmoja pitänyt tällä viikolla. Perkele! Ne meksikolaiset vei minun munuaista. Heijaa! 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 Mitä sua taas oikein on? Mähän tulin tänne mökille niinku lupasin ja nyt mä oon taas aikaa yhdessä. Mun pitäisi kertoa yksi juttu. No mitä? Kerro! Sä pehnät asioita ihan liikaa itelläs. Mä en enää jaksa näitä sun päähän pistoja. Minä oon. Niin? Raskaana. Mitä? Milloin? Eihän me, mutta sähän käytit. Kenen lapsi oikein on? Sinun. Meidän. Se tuli! Tappo! Heikkinen! No mitä nyt? Se... Hei, mikä sulla oikein on? Mihin sä oikein osoitat? Loppuko viina? No kahtakaa nyt vittu ulos! Metsuri tappo Heikkisen! Metsuri, sä seurannut meitä tänne asti. Minä en kestä tätä uudelleen. Se tappaa meidät kaikki. Minä haluan pois täältä. Hei, kahtakaa. Mitä se oikein tekee? Älä nyt saatana vilkuta sille! Missä Mari on?